Sanelu. Kaksoiskonsonantit ja pitkät vokaalit. Sanelussa on yhteensä 21 sanaa. Sanelussa on 7 osaa, jokaisessa on 3 sanaa. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Kirjoita sanat vihkoon. Sen jälkeen tulee 10 sekunnin tauko. Tauon jälkeen kuulet ja näet oikeat vastaukset. Onnea saneluun! Tiili. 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 Tili. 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 Tilli. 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 Tiili. Tili. Tilli. Mato. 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 Matto. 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 Maaton. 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 Mato. Matto. Maaton. Raaka. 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 Raakku. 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 Rako. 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 Raaka. Raakku. Rako. Potta. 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 Pouta. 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 Pöytä. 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 Potta. Pouta. Pöytä. Lakana. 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 Lakka. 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 Laaka. Laaka. Laaka.
lakana, lakka, laaka. Kuoppa, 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 kupu, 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 kuppi, kuppi, kuppi. Kuoppa, kupu, kuppi, kissa, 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 kisa, kisa, kisa. Kiisseli, kiisseli, kiisseli. Kissa, kisa, kiisseli.